Rauha olkoon kanssasi, minä olen Daniel, päätin olla harjoittamatta insinöörin ammattia, olen maanviljelijä, olen viljellyt hedelmäpuita, erityisesti banaanipuita, koska maailma on astumassa synkkiin aikoihin, sotaan, inflaatioon. Ilmestyskirja ennustaa myös ajan, jolloin ne, jotka haluavat olla uskollisia Jumalalle, eivät enää voi ostaa tai myydä. Digitaalinen raha on tulossa ja näiden rajoitusten toteuttaminen tulee olemaan erittäin helppoa. Viime videossa puhuin muutoksista, joita Paavi teki Jumalan lakiin. Uskon, että on monia katolilaisia, jotka rakastavat Jumalaa ja ovat taivaassa. Puhun täällä katolisesta järjestelmästä, Paavin korruptoituneesta johdosta. Muistatko edellisessä videossa sanoin, että saatana oli taivaan enkeli? Näemme hänen karkotuksen ja kuinka hän vainoaa harvoja uskollisia, jotka ovat eri mieltä Rooman kanssa. Luku käyttää kuvausta lohikäärmeestä, joka vainoaa huomattavasti puhdasta naista 1260 päivän ajan. Puhdas nainen sai 2 suuren kotkan siipeä lentääkseen autiomaahan. Lohikäärme ei onnistunut tuhoamaan uskollisia ja heidän jäännöksiään, ja sitten syntyi reformaatioliike. Oletko ehkä kuullut Martti Lutherista, Calvinista, Zwinglistä, Knoxista ja muista uudistajista? He tekivät suuren työn Herralle, vapauttaen maat pimeydestä monista teologisista virheistä, jotka heittivät varjoja Jumalan luonteeseen. Mutta vuosikymmenten ja vuosisatojen kuluessa heidän seuraajansa lakkasivat pitämästä Jumalan sanasta, mukautuivat ja rakastivat maailmaa enemmän kuin taivasten valtakuntaa. Protestanttien keskuudessa oli siellä täällä joitakin uskollisia, jotka ottivat Raamatun vakavasti, esimerkiksi anabaptistit, puritaanit, hugenotit ja muut. Pohjois-Amerikassa niin kutsutut milleriläiset tutkivat syvällisesti Danielin kirjaa. Ilmestyskirjan luvun 12 sanotaan, että paholainen lähti sotaan jälkeläisiään vastaan, niitä vastaan, jotka pitävät Jumalan käskyt ja joilla on Jeesus Kristuksen todistus. Tämä ryhmä, jota myöhemmin kutsuttiin adventisteiksi, koska he odottivat adventtia, Jeesus Kristuksen tuloa. He oppivat myöhemmin myös sapatin 7. päivän pätevyydestä, sama päivä, jota juutalaiset noudattavat tänäkin päivänä, ja Jeesus ei kumonnut sitä. 7. päivän adventisteilla oli keskuudessaan nainen, joka sai näkyjä, yliluonnollisia tapahtumia. Ja yksi hänen kirjoistaan, jonka jätän sinulle e-kirjana, on nimeltään Suuri taistelu Kristuksen ja saatanan välillä kristillisen aikakauden aikana. Tämä jumalallisesta inspiraatiosta kirjoitettu kirja kertoo kristillisen aikakauden historiasta Jerusalemin tuhosta eteenpäin. Paljastaa, kuinka luopumus tapahtui, jolloin syntyi katolinen kirkko, keskiaika, uskollinen kansa Pohjois-Italian vuorilla, protestanttinen uskonpuhdistus ja sapatin sanoma, joka palautettiin. Varoittaa nykyisistä vaaroista, kuten spiritismistä. Ja sitten hän etenee tulevaisuuteen ennustuksilla vainosta ja Jeesuksen kunniakkaasta paluusta. Ensimmäisen enkelin sanoman, jonka näimme edellisessä videossa, saarnasivat monet adventistit, jotka löysivät sapatin uudelleen 1840-luvulla. Viesti sanoo, pelätkää Jumalaa, antakaa hänelle kunniaa, sillä hänen tuomionsa hetki on tullut, ja palvokaa häntä, joka on tehnyt taivaan, maan, meren, vesien lähteet. Seuraavaksi Johannes näki toisen enkelin, joka sanoi, kaatunut on Babylon, tuo suuri kaupunki, joka antoi kaikille kansoille juotavaksi haureutensa vihan viiniä. Raamatussa naista käytetään usein Jumalan kansan vertauskuvana, joka pysyy puhtaana yksinomaisessa suhteessa Herraansa. Mutta tässä näemme prostituoidun eli uskottoman kirkon.
Hän ei ainoastaan riko lakia, vaan saa kaikki kansakunnat kapinoimaan Jumalaa vastaan. Jopa protestanttisissa maissa tuntuu näiden virheiden vaikutus, ja reformoidut kirkot, jotka kieltäytyvät irtautumasta Roomasta ja sen opeista, ovat myös langenneet Jumalan suosiosta. Ekumenian kautta nämä kaatuneet kirkot taantuvat keskiajan teologiaan yhä kauemmas Raamatusta katolisten dogmien värittäessä kaiken. Tänään kaikki kansakunnat juovat samasta lähteestä ja niitä ohjaa keskitetty valta. Pandemia osoitti tämän. Huomasit samanlaisen reaktion jokaisessa maailman maassa. On olemassa voima, joka hallitsee taustalla, ja Yhdysvallat toteuttaa paavin tahdon, joka itse asiassa ei ole muuta kuin antikristus ja saatanan valtaistuin. Jopa Kiina ja Venäjä ovat samalla aaltopituudella maailman talousfoorumin kautta. Ilmestyskirja 17 osoittaa selvästi, että Porto ehkä istuu pedon päällä, ja toisin sanoen Paavi johtaa tämän maailman hallituksia jesuittojen ja vapaamuurarien kaltaisten tahojen kautta. Saatana on tämän maailman ruhtinas, joten ei ole ihme, että kulissien takana kaikki yhdistyy yhteen pisteeseen. Nykyään kaikkien maiden hallitukset ovat yhä enemmän ystävällisiä Paavin, Vatikaanin ja Babylonin tuon suuren hengellisen kaupungin kanssa. Kaikki maat ympäri maailmaa juovat enemmän tai vähemmän sen viiniä eri määrissä. Tästä lähtien aion esitellä joitakin Rooman virheitä, jotta tiedät lopullisesti, että se on langennut Jumalan suosiosta. Babylon, tuo suuri hengellinen kaupunki, joka on antanut kaikille kansoille juotavaksi väärien oppiensa viiniä, jotka ilmaisevat uskottomuutta Jumalaa kohtaan ja vetävät puoleensa hänen vihansa, Raamatun version mukaan. Nykyaikaiset Uuden testamentin versiot, joita nykyiset raamatulliset seurat julkaisevat, ovat korruptoitumassa ja laimentumassa. Etsi ehkä kieliversio, joka on uskollisempi vastaanotetuille teksteille, tai väärien versioidensa vuoksi väärän opin viiniä jaetaan koko maailmalle varomattomille ihmisille. Pieni näyte, voit pitää tauon ja verrata näitä jakeita. Jeesus Kristuksen ihmisyys. Jeesus Kristus oli täällä maan päällä jumalallinen, mutta samalla täysin inhimillinen kuten me. Lihakin houkutteli häntä tekemään syntiä, kiusauksia. Hän vastusti ja voitti. Antikristus Rooma opettaa, että Jeesus ei tullut lihassa täydessä merkityksessään. Hänellä oli tietty etu meihin nähden. Babylon opettaa, että hän oli ihmiskunnan yläpuolella. Jeesuksen oma äiti olisi jo ehkä todella syntynyt ilman synnin tahraa, mikä on epäraamatullista. Roomalaiset sanovat, että kaikki ovat tehneet syntiä paitsi Jeesus. Rooman mukaan Jeesus olisi viime kädessä teeskennellyt kiusauksia, mutta ei. Hän todella tunsi inhimillisen intohimon voiman, mutta vastusti sitä. Hänellä oli todellisia ja hyvin inhimillisiä kiusauksia, voitto synnistä. Tieto Jeesuksella oli samat työkalut kuin meillä, rohkaisee voittamaan kuten Kristus voitti. Hän antaa meille voiman lopettaa synnin tekeminen. Eikö tämä ole hyviä uutisia? Kristus pelastaa meidät synnin orjuudesta. Muuten ainoa synnin määritelmä on lain rikkominen. Babylon opettaa luonnollista tehdä syntiä. Oletko kuullut lauseen, kuka minä olen tuomitsemaan? Riittää, että menee tunnustamaan papille. Mutta emme voi tunnustaa kuolevaiselle ihmiselle kuten meille, vaan Jumalalle. Ja pyytää voimaa, jotta emme kompastuisi. Jumala on uskollinen eikä salli meitä kiusattavan voimakkaammalla kiusauksella kuin mitä voimme kestää.
Usko vanhurskauteen. Jos kompastumme katumuksen ja tunnustuksen jälkeen, voimme olla varmoja, että meidät on annettu anteeksi, vaikka emme tuntisikaan mitään tunteita, jotka Jumala on antanut meille anteeksi. Siksi sitä sanotaan uskoksi vanhurskauteen. Katumuksen ja tunnustuksen jälkeen, jos uskon Kristuksen vanhurskaus lasketaan minulle, se annetaan meille lahjana kuin valkoinen viitta, joka ympäröi meidät. Ja Isän edessä on kuin emme olisi koskaan tehneet syntiä. Martti Luther löysi tämän sanoman, ja se oli hänelle arvokas, koska se oli vastakohta sille, mitä hän oli oppinut munkkina Babylonissa. Adventistien keskuudessa Jumala käytti Jonesia ja Wagneria vuodesta 1888 lähtien julistamaan tätä sanomaa ja siten valmistamaan kansaa Kristuksen tuloon, koska se täyttäisi heidät uudella innolla, uudella luottamuksen voimalla Kristukseen. Mutta valitettavasti adventtikirkon johto hylkäsi tämän viestin ja sen sanansaattajat. Ja vaikka hän myöhemmin teki älyllisen myönnytyksen, älyllisen tunnustuksen, hän ei harjoittanut sitä, ei katunut eikä tunnustanut tätä kapinaa. Ihmiset, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon, kulje valossa ja Kristuksen tuloa ei kiirehditty, vaan lykättiin. Terveysvedenpaisumuksen jälkeen Jumala salli ihmisten syödä kuolleiden eläinten lihaa, koska vihanneksia ei ollut vielä. Mutta veri piti valuttaa kokonaan, kuten Jumalan laki sanoo, mitä valitettavasti melkein kukaan kristitty ei tänään tee. He syövät lihaa veren kanssa, mikä on syntiä. He eivät noudata menetelmää ennen vedenpaisumusta, Jumalan lapset eivät syöneet lihaa. Haluamme seurata kuvattua ihanteellista suunnitelmaa, joka on kuvattu Genesiksessä, siksi syömme vihanneksia. Yhtään juustoa ei saa päätyä vatsamme, ei mustaa teetä, kahvia, kaakaota tai suklaata. Ne ovat piristeitä, jotka saavat meidät muuttumaan. Viljat, hedelmät, pähkinät ja vihannekset, kuten esimerkiksi muodostavat luojamme valitseman ruokavalion. Myöskään viruksia seerumeita ei pidä ruiskuttaa kehoon. Babylon Rooma antaa viinistään kaikille kansoille. Viini edustaa sen opetuksia, sen oppia. Ja koska hän juo kirjaimellisesti pilaantunutta alkoholipitoista viiniä, vertauskuva on varsin osuva. Me emme juo mitään alkoholia sisältävää. Kehomme on Pyhän Hengen temppeli. Älkäämme saastuttako sitä millään, mikä toimii kuin huume kehossamme. Jokainen urheilija on valmis noudattamaan ankaraa ruokavaliota ja elämäntyyliä voittaakseen mitalin, rikkoakseen ennätyksen, joka ennemmin tai myöhemmin unohtuu. Astronautit käyvät erittäin tiukan valmistautumisen. Kuinka paljon enemmän meidän tulisi luopua tavoista, jotka vahingoittavat meitä, saadaksemme ikuisen taivaallisen kunnian? Vaatetus. Miehen tulisi käyttää lyhyitä housuja eikä tiukkoja vaatteita lihastensa esittelemiseksi. Naisen tulisi käyttää pitkää hametta. Housut tulivat feminismin myötä tasa-arvoistamaan sukupuolet. Naisen tulisi pyrkiä erottumaan miehestä mahdollisimman paljon. Hänen ei myöskään tule käyttää avonaista kaula-aukkoa, meikkejä, koruja ja rannekoruja, kaulakoruja. Se on Babylonin portto, joka paljastaa itsensä. Babylon on kaatunut. Musiikki. Kuuntele musiikkia sisältävää rumpuja. Poistaen epäharmoniat ja rytmit, jotka vaikuttaa psyykeemme, koska ne, kuten ravinto, toimivat huumeiden tavoin hermostoon. Musiikin tulee olla rauhallista, pehmeää, harmonista ja se voi olla iloista, mutta kunnioittavaa, ei aistillista tai maallista tyyliä. Monissa kristillisissä kirkoissa on valitettavasti hyvin vilkasta musiikkia, jolla on pakanalliset juuret. Mutta muista, Babylon tarkoittaa Baabelia, sekannusta, se on kaatunut. Lähdetään pois siitä. Mitä raamatullisina aikoina siedettiin, kuten moniavioisuus ja orjuus, tulisi hylätä valoisampana aikana.
Vaikka Raamattu esittää ihmisiä käyttämässä koruja ja tamburiineja, rumpuja, nykyään normi on korkeampi. Valmistaudumme elämään taivaallisten enkelien kanssa, koulutus. Ihanteellista on, että lapsi saa koulutuksen kotona omilta vanhemmiltaan. Tämä suojaa häntä pahojen ideologisten agendojen ja indoktrinaation sekä huonojen seuralaisten, jotka pilaavat luonteen, vaikutuksilta. Tytöille 8 vuoden ikään ja pojille 10 vuoden ikään asti ei tule antaa muodollista koulutusta kirjojen kanssa, koska lapsen mieli ei ole vielä kypsä siihen. Lasta, joka tekee tyhmyyksiä, tulee rangaista fyysisellä vitsalla, kyllä, rukouksen ja lempeän hengen kanssa. Sananlaskujen kirja tekee selväksi. Jos rikkomus on vähäinen, voidaan käyttää lievempiä keinoja, nuhtelua tai etuoikeuksien poistamista, mutta syyllistä ei koskaan saa vapauttaa syytteistä. Babylon näyttää liikkuvan johdonmukaisesti ja kansainvälisesti ruumiillisia rangaistuksia vastaan yleisesti ottaen ihmissuhteet. Ennen kuin nuori täyttää 20 vuotta, hän ei ole valmis tekemään tärkeitä päätöksiä, kuten kenen kanssa hän aikoo viettää loppuelämänsä. Ei saa olla mitään ruumiillista läheisyyttä ennen avioliittoa. Naiset, suojelkaa itseänne. Jumalan miehet arvostavat naisia, jotka pukeutuvat hyvin, eivät puhu liikaa ja torjuvat miesten lähentelyt. Herra ei siedä mitään tunnesidettä samaa sukupuolta olevien henkilöiden välillä tai muuta luonnon ja Jumalan sanan vastaista turmelusta, mikä on kauhistus. Terveysalan töissä, jotka liittyvät läheisyyteen, nainen hoitaa naista, mies miestä, sama pätee perheneuvontaan. Babylonian prostituoitu on rohkea ja ylittää häveliäisyyden rajan seksin välillä. Siksi hän sai jumalallisen tuomion ja kärsii ansaitun palkkion, elämää maaseudulla. Meidän pitäisi muuttaa maaseudulle, ei enää asua kaupungissa, vaan maalla, missä voimme olla kaukana vihollisten häirinnästä. Ensimmäinen kaupunginrakentaja oli Kain, mutta Seetin suku asui vuorilla ja he elivät siellä rauhallisesti. Jeesus piti myös nukkumisesta metsissä ja opettamisesta luonnossa. Johannes Kastaja saarnasi autiomaassa. On myös erittäin tärkeää, että se on kaukana rannikolta ja mieluiten alueella, joka ei ole erityisen altis tulville, mutta vuorilla, joissa on myös lähteitä. Meidän tulisi pyrkiä olemaan omavaraisia ravinnon suhteen viljelemällä itse syömämme ruoka. Kaupunkeja voidaan evankelioida vierailujen tai virtuaalisesti. Babylon on kuvattu todella suurena kaupunkina ja meidän täytyy lähteä sieltä. Baabelin torni kaatui ja tornit kaatuvat niiden päälle, jotka eivät vastaa jumalalliseen kutsuun. Kilpailu. Emme harrasta kilpailullisia urheilulajeja kuten jalkapalloa, emmekä tuhlaa aikaa turhiin huvituksiin. He kannustavat itsekkyyteen, petokseen, kilpailuun ja erityisesti joutilaisuuteen. Keho tarvitsee kyllä liikuntaa. Valitse hyödyllinen aktiviteetti, kuten puutarhanhoito, maanviljely, kävely tai juoksu. Jos se ei ole mitään hyödyllistä, ainakin se ei ole kilpailullista, itsekästä tai petollista. Olen itse maanviljelijä ja päivän päätteeksi olen väsynyt, joten venyttelen ja nukun hyvin. Meidän tulee hylätä kaikki dramatisointi, teatteriesitys, olipa se sitten livenä tai ehkä filmattuna. Elokuvia ei pitäisi katsoa. Herra sanoo, että ajatelkaa kaikkea, mikä on totta. Poliittiset kysymykset on haudattava keskuudessamme. Oikeisto vastaan vasemmisto, mistä joukkueesta kummalla puolella olet, kaikki tämä meidän on jätettävä syrjään. Maalliset ajattelevat näin ja se on heidän viihdettään, kotimaamme ei ole täällä.
Jos meidät kutsutaan valitsemaan joku, meidän tulee suorittaa velvollisuutemme, jos se on niin maassasi, ja osallistua äänestykseen, mutta äänestää tyhjää tai mitätöidä äänemme, koska annamme valtakirjan, luvan valitsemallemme hallitsijalle ja olemme osallisia hänen väärissä teoissaan ja rangaistuksissaan. Itse asiassa todellakin oikeisto ja vasemmisto ovat saman tyrannin kaksi jalkaa. Teollisuus on todella paljon voimakkaampi kuin hallitukset, erityisesti Wall Street ja erittäin Silicon Valley. Siirrytään nyt puhumaan palvonnasta ja siitä, mikä on sopiva asento Jumalan palvomiseen ja rukoilemiseen. Meidän tulee polvistua ja nostaa kätemme rukoillaksemme yksityisessä että julkisessa Jumalan palveluksessa. Vanha testamentti osoittaa tämän selvästi, mutta voimme myös rukoilla Jumalaa päivän aikana missä tahansa, sillä emme ole muodollisessa Jumalan palveluksessa. Babylon opettaa polvistumaan toisen ihmisen edessä, näin ehkä epäkunnioittaen Jumalaa. Naisen ei tule toimia johtotehtävissä kirkossa, kuten vanhimpana, pastorina tai rabbina, mikä on yksinomaan miehen tehtävä. Indeed, naisen rooli on erilainen. Emme näe yhtään papitarta Raamatussa, vain pappeja, vain miespuolisia apostoleja todellakaan. Babylon haluaa aiheuttaa sekaannusta sukupuolten välillä ja edistää feminismiä. Malakia opettaa, että meidän tulee palauttaa kymmenykset kaikista tuloistamme, eli 10% Jumalan työhön. Voimme antaa seurakunnassa jollekin toiselle lähetyssaarnaajalle tai ostaa kristillisiä kirjoja levittääksemme sanomaa. Malakia mainitsee myös uhrien tärkeyden. Tiedätkö, kaiken tämän Jumala haluaa vaikuttaa minussa. Ei omilla voimillani ylittäisin Atlantin valtameren soutuveneellä, vaan nostetaan purje, rukoillaan Jumalaa antamaan minulle motivaatiota, minulle voimaa toteuttaa hänen tahtonsa. Kristus sanoo uskollinen kuolemaan asti, ja minä annan sinulle elämän kruunun. Babylon on kaatunut, kulkekaamme kohti taivaallista isänmaata. Seuraavassa ja viimeisessä videossa tässä sarjassa aion esitellä ilmestyskirjan voimakkaimman varoituksen siitä, mitä Antikristus suunnittelee tämän maailman lopullisessa konfliktissa ja kuinka voittaa se ja saada pelastuksen merkki otsaamme. Näemme enemmän totuuksia, vapauttavat meidät virheen tietämättömyydestä ja lähentävät taivaaseen. Raamattu sanoo, että Herra haluaa kaikkien ihmisten pelastuvan ja tulevan totuuden täyteen tuntemiseen. Te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus tekee teidät vapaiksi. Jehova siunatkoon ja varjelkoon. Jehova valaiskoon kasvonsa puoleesi ja olkoon armollinen. Jehova kääntäköön kasvonsa puoleesi ja antakoon rauhan. Käy tällä sivulla lukeaksesi tarkemmin itse inspiroimiasi sanoja, sillä nämä pyhät kirjaimet tekevät sinut viisaaksi ja pelastukseen.